Meillä on jäljellä 7 upeaa hahmoa ja tänään nämä hahmot esittelevät oman erikoistaitonsa, talenttinsa. Ja ensimmäisenä meillä on ilo nähdä vanha rouva Hieno Allgreen. Mitä niitä kannuja paukutellaan? Viikolla kelaa! Hyvät naiset ja herrat, Hieno Allgreen! Kiitoksia, aivan uskomaton yllättävä kyky. Pakko kysyä, ketä nämä on nämä apupojat tässä? Ei näitä keskilahjakkaita työttömien muusikon planttuja löytyy vaikka mummatunnelista, niin teitä minä nämä saan. Heidän lempinimet on Bingo, Bango, Mango ja Tango. Minä annan ne tuossa tänne matkalla. Hieno, missä sinä olet oppinut näin hienosti, näin hyvin soittamaan? Oli vuonna 1951, kun kuubalainen kuunari saapui Kotkan satamaan ja siellä 28-vuotias Alejandro tepasteli alas laivasta ja 3 viikkoa niitä kannuja paukuteltiin. Ja sen jälkeen niitä on paukuteltu ei paljon. Kiitoksia, Hieno Allgreen! Kiitos!